Солдаты и матросы, сержанты и старшины, товарищи офицеры, генералы и адмиралы. Поздравляю вас с Днем Победы! Kyseessä oli jo toinen kerta yli vuosikymmenen tauon jälkeen, kun paraatissa oli esillä Venäjän armeijan sotatekniikkaa. Tuhovoimaltaan suurinta arsenaalia edustivat mannerten väliset. Monissa neuvostoliittolaisissa kaupungeissa palaa ikuinen tuli. Entisille taistelupaikoille kaatuneille taistelijoille on pystytetty patsaita ja muistomerkkejä. Toukokuun 9. päivänä niillä on tavallista enemmän uhkalaitteita. Nyt on 9. päivä toukokuuta 1979. Kello on 20:52. Ohitin juuri pari rekkaa tuossa. Toinen oli hieman omituinen, koska se aivan kun olisi yrittänyt kiilata ojaan.